No niin. Nyt on sitten ensimmäisen luontovideon aika. Saa nähdä mitä tästä tulee. Varmoja tuntuisi olevan ainakin pirusti. Katsotaan missä kunnossa tää polku on täällä. Koronan jälkeen on mennyt vähän umpeen. Voi vehnänen. Aika rämpimistä. Otetaan tästä nyt punkkipoikineen mukaan. Enkä tässä niin hirveästi väliä on, vaikka vähän porrelyä sit sairastelisikin. Tai jokut muut puut ja saivokuumeet. Se tässä näkyy missä polku pitäisi mennä. Nippa nappa kylläkin. Ii pärkkele. Siltakin näyttää aika tuoreelta. Saa nähdä miten äijän käy. Rohkea rokansyö. Ui vittu, täällä on sähköpaine. No niin. Vittu on jo hyvä paikka, mistä mä pääsin näppärästi. Aidan sisäpuolella ollaan, eikä tullut tälliä. Tosin en uskaltanut kyllä kokeilla, että onko siinä virtaa. Sen verran jämyn näköiset eristeitä voi vähän potkasta. Sähköaita selvitetty. Nyt ollaan vähän synkemässä mettässä. Nyt ei ole enää paarmoja. Tai ainakaan tunnu oleva. Saa nähdä miten käy. Löytyykö niitä videosta. Kohta ensimmäisen paussin paikka. Jäädään vähäksi aikaa kyttää. Näkyisikö jotain lintusia? Yleensä ei juuri näy. Tää järvi on ikään kuin vähän pilalla. Vähän blimpponaadia jaksaa tarpoa. Vielä fiksumpaa tietysti kuin sokerilimpsaa. Mutta menee tämäkin. Ei täällä mitään näy. Tyhjää täynnä. Tohon oksalle haukka. Olisi aika messevä.
tauon paikka. Matka kohti autoa. Kyllä Suomen luonto vaan on komeata. Ei voi muuta sanoa. Viihdyn. Viimeinen nousu. Sitten ollaan autolla. Kotiin suihkuun ja tekeen punkkitarkastus. Täällä on vuotta ihan kauheasti jo selvinnyt tähän saakka ilman. Oli ihan reissu.